Paskahoussin kivijalka. Tuossa se näkyy toi vaaleampi isompi kivi tossa, niin siinä on toi itse paskasäiliön ulkoreuna ja hirret on mennyt aika pehmeeseen kuntoon aikain saatossa. Mutta ei se mitään. Tässä ihan niin kuin monessa muussakin rakennuksessa on vielä niin paljon ehjää, että se kannattaa pelastaa, eli kivijalka. Nurkkakivet on kaikki olemassa ja ympäriltä saa lisää kiviä siihen. No hirsiä. Ei ole vielä montaa. Ei ole vielä montaa, mutta oli miten oli. Näissä se rupeaa pikkuhiljaa valmistumaan sitten se paskahoussi. Mä otan tänään on vähän kolea keli. Keli on lähellä nollaa ja lämpötila tuulee. Tänään täytyy pitää vähän takkiakin päällä, mutta mä menen tänään tonne Lapion kanssa tonne kivijalan tyköön ja rupeen kaivaa sitä esille ja sit sen jälkeen me voidaan ruveta mallailemaan siihen noita hirsiä. Joo. Joulukuun 21. päivä. Vai? Niin on. Ja 3 yötä jouluun on. Ruoho vihertää, kasvaa ja järvi on edelleenkin sula. Eilen kävi hakemassa verkot ylös sieltä, ettei ne jää tuonne jäiden armoille. Mutta ihan hyvin olisi voinut vielä 1 yön olla. Itse asiassa tänään olisi paljon tyynempi kelikin käydä verkoilla kuin mitä oli eilen. Mutta ei se mitään. Ei se mitään. Ei mitään, väkisin kannata yrittää ja turhia riskejä kannattaa välttää aina kun mahdollista. Nyt mä juon päiväkahvikuppuseni loppuun kahvia ja sitten mä rupean lapioimaan. Niin vaan itse asiassa ei tehdä vielä tätä. Mun täytyy ensin hakea vesuri ja pistää tätä puskaa sileeksi tästä, että sillain. Puskaa matalaksi, että mahtuu noin mujut sitten tonne. No mitä täällä on vadelmaa ja vadelmia ja jotain semmosia. Sitten täällä on tätä tuomea ja leppää ja ei se mitään. Yhtä lailla kaikki joutaa tästä nyt. Hyi. Pois! Rautaa. Tää on joku vanha Lapion toi vastaavan työkalun hela. Mä kyllä täytyy sanoa, niin aika paljon kaikkea rautaa. Meinaan tästä valla ihminen rikastuu, kun nää kaikki romuraudat täälläkin kerää yhteen kasaan ja myy ne pois. On ne puut pehmeiksi. On mennyt. Oi. Mikään ei tunnu niin kivalta kuin tämmösenä kylmänä päivänä, kun joku tämmönen tikku ja oksa oikein kunnolla ruimasee naamalle. Tiedättekö sen tunteen, kun se oikein kirvelee? Hieno tunne. Sitä jotenkin niin tuntee sitten olevansa elossa, kun sattuu sulla käymään. No, meni poikki nyt siitä. Meni poikki. No, meni poikki. Joskus niitä täytyy sellainen sanallisestikin hiukan kehottaa. Tämmösiä hirsiä
Ne on ainakin riittävän kauan sitonut hiiltä. Nuo puut. Nimittäin mä olen sitä mieltä siitä hiilensidonnasta, vaikka moni on eri mieltä, mutta mä oon sitä mieltä, että se puu sitoo hiiltä ei ainoastaan kasvaessansa, niin kuin meille koitetaan mediassa antaa ymmärtää. Se ei se hiili nimittäin häviä siitä puusta mihinkään. Sitä mukaan kun se kasvaa ja on ja elää. Ja itse asiassa sittenkin kun se puu kuolee, eli se on kaadettu tai se kaatuu, niin se hiili silti on siinä edelleen. Eli se sitoo sitä silloinkin vielä. No koska se sitten lakkaa sitomasta hiiltä? Se lakkaa sitomasta hiiltä siinä kohtaa, kun se prosessoinnin seurauksena vapautuu se hiili siitä puusta. Esimerkiksi kun sitä puuta keitetään selluun, siinä vapautetaan hiiltä. Kun se poltetaan polttopuuksi, siinä vapautuu se hiili. Tai tahansa muuta kuin sille tehdään, että se... Tai ihan jos se kaatuu maahan ja mätänee. Mätäneminen on palamista ja palaessa nimenomaan se hiili sieltä sitten poistuu ja vapautuu ilmakehään. Joten sen takia mä sanon, että nämä hirret, vaikka nämä nyt on jo melko perstoutuneita tässä ja niin, ne silti sitoo edelleen hiiltä niiltä osin kun niissä on yhtäänkään kovaa. Eikö se ole uskomatonta? Joten minkä takia tarvitsisi metsät kaataa hiilensidonnan takia? Ei tarvi, koska se hiili on sidottuna siihen puuhun. Mut meidät pannaan uskoon, että se sitoo sitä vain silloin, kun se nimenomaan imee itteensä. Mutta se ei pidä paikkaansa. En muista ihan varmaksi, mutta jotenkin on sellainen hassu käsitys, että sitä jo peruskoulussa käsiteltiin jollain biologian tunnilla sitä hiiltä. Tai kemian tunnilla, joko tai hiiltä ja hiilen merkitystä tässä niinku elämän edellytyksenä ja niin päin pois. Mut se on toisella päässä unohtuu. Tää rupee näkyyn tonne järvellekin pikkuhiljaa. Aatelkaas hei, joo. Nyt kun mä tosta tuohon saunalle asti raivaan, niin sitten rupeaa näkemään keittiön ikkunasta ihan suoraan tonne järven selälle. Joo. Aatelkaas miten hieno sitten on juuri aamukaffetta siinä katsella tonne järvelle. Ne pilkkimiehet räpiköi siellä liian heikoilla jäillä ja hukkuu ja sitten voi mennä tuohon rantaan ja huutaa niille, että kannattiko vielä kokeilla. Josko ne sitten seuraavalla kertaa vaikka osais, että ei mennä liian aikaisin. Mikä on optimaal? Tabletti. Häh? Mitä on optimaali? Mä en tiedä. Tiedättekö te?
tänään me paikataan ovi. Tuo rupeaa olemaan tuo makkarissa niin paljon kylmä, että kun siellä on nukkumaan mennessä 5 astetta ja herätä se 10, kun Porin Matissa on valkea yön ylitte, niin se on vähän viileä mun makuun. Ja se, miksi siellä on niin kylmä, niin se johtuu etupäässä tästä, eli täällä on tämmönen 2,5 kertaa 2 senttiä. Tämmönen kolo täällä oven yläpuolella, mistä mahtuu sormet läpi. Ja tuon alapuolella samanlainen. Milläs se muulla niitä mies tämmösiä tekee, kun kirveellä, perkele. Sillä se vain käy. Tosta keskivaiheelta ruvetaan ohentaa. Riittää se niin otti kiinni. Olisihan mulla toi puukkokin, mutta onhan tää nyt huomattavan paljon siistimpää hommaa kirveellä tehdä tämmönen. Ottaa tänne pää kiinni. Joo. Eli nyt täytyy jatkaa tonne kärkeä kohti. Joo, nyt se on ihan kärkien. Siitä sitten. Hieno säätää. Sitten kun se menee sinne sillai, soljahtaa sillai kivasti ja nätisti, niin sit se on niinku valmis. Sitten kun se ei yhtään vastuuta. Mikään ei voita kyllä kirvestä yleistyökaluna. Se on niin mun kaltais se sopii. Kirves meinaa niin melkein. Mihin vaan tuolla täytyy vähän. Tämäkö täytyy vielä niinku ottaa? No mistä? Jossain täällä keskivaiheella on sitten se, mistä se vielä ahdistaa. Mä sitä otan vähän tuolla puukolla. Se on kans muuten täällä, kun asuu täällä vähän korvessa ja elää niin kuin ennen on eletty, niin tämmönen puukko, se on ihan näppärä olla koko ajan tuossa vyöllä. Sitä nimittäin, sitä tarvii vähän milloin missäkin. Tuossa veneellä, kun mä vielä olin verkkoja laskemassa, niin mä säädin seosruuvia tuosta perämoottorista tällä. Ja tällä saa näppärästi ne kalat saa hengiltä pistettyä ja tällä tekee kyllä ihan melkein mitä vaan. Jos huussista loppuu paskapaperikin, niin puukolla voi sitten vuoleskella vaikka siitä ovenkarmista lastua ja pyyhkiä niihin. Vai mitä te ajattelitte? Taas. Teidän likainen mieli. Hei! Sehän meni sinne ihan Tappelemati se sinne meni. Otetaan ovi irti. Noin. Ja toi. Ruvetaan siihen irrallansa. Paikallansa. Välillä kasvu, ettei jos sitten villasukkien mukana noin. Lastut ihan joka paikassa. Ei paljon täällä kyllä pursunnut. Ja se kertoo itse asiassa vaan ja ainoastaan siitä, että se nimittäin tuli sinne ihan tarpeeseen. Nimittäin, jos ne olisi ollut suorat ne pinnat, niin sehän olisi sieltä tullut perkulle kaikki. Tuossa kun mä laitoin sen. Oho. No onpas. Noniin. Ei meinannut mahtua sormet tuolta raosta enää takaisin. Siitähän tuli tiivis. Tuohon mun täytyy tehdä tommonen
pieni operaatio. Veistää ihan ylänurkkaa tosta pikkuisen tuo. Terävällä puvukolla on hyvä veistää tätä puun niin kuin päätäkin. Mutta ei pelkästään suitten mukaan sivusta, mutta ihan tätä päätäkin voi veistää, kun on tarpeeksi terävät vehkeet. Nyt menee ei kato mihinkään. Ei mihinkään kiinni. Yes. Nyt katsotaan tämä alareunan kiila. Meneekö se sinne? Tosta kohtaa se alkaa ahdistaa. Joten siitä kohtaa aletaan ohentaa. Estää taas. Tuliko kerralla hyvä? Tuohon koitetaan muistaa, että se on siinä. Tuossa ottaa kiinni. Se oli lähellä peukaloa kyllä toi lipsahdus. Mutta ei liikalikin ollut silti, kun ei vertakaan näy. No ne mulla äsken ihan vääriä päinkin. Ei nyt sentään ollut kapea pää menossa leveäseen päähän, mutta ei paljon toisinkaan. Varpaat jäätyy, vaikka mullakin on tässä nyt on sukat ja alapakkasukat jalassa ja sitten on vielä paksut villasukat on niitten päällä ja silti vaan tahtoo jäätyä. Katsotaan, saadaanko me se ovi taas. Jos tällä kertaa saisi niin, että jos noin sormet siellä välissä. Katsotaan, ettei siellä ole mitään. Noin. Voi vitsi hei. Kattokaa nyt. Ei me enää kuulkaa rota pystyasennossa juosten tuolta ylhäältä eikä alhaalta. DIY. Elikkä do it yourself. Elikkä että tee se itse. Älä osta palveluita kalliilla jostakin, kun sä voit tehdä itse. Aikaa tähän meni hetki, mutta hei, mitä muutakaan mä olisin tehnyt. Seuraavaan kertaan.